Hyvää iltaa, minä olen Viikate Vilho ja sinä katselet ohjelmaa nimeltä Halloween kalenteri. Tämän illan jaksossa meillä on tämmönen elokuva kuin Vampire's Kiss, eli vampyyrin suudelma. Se on vuodelta 1989 ja sen on ohjelmassa semmonen äijä kuin Robert Bierman ja siinä näyttelee tämmönen kaveri kuin Nicolas Cage. Kyllä! Nicolas Cage näyttelee tämmöstä toimistoäijää, minibossia, mä en tiedä onko se lakimies vai kuka on, semmoista lakifirmaa, mitä se pyörittelee siinä. Ja sillä on töissä sitten vähän stressiä, semmonen tärkeä asiakas haluaa sitten jonkun asiakirjan niin kuin jostain 60-luvulta, että hän haluaa kehistää sen. Ja vittu. Hirveet paineet siinä sitten löytää, että ja sitten tämä samainen herra sitten menee baariin ja pokaa sieltä samoin muijan sitten ja he menevät sitten panemaan tämän Nicolas Cagein kämpille, mutta käykin sitten niin, että tätä käykin sitten niin, että tämä nainen onkin vampyyri ja se puree Nicolas Cagea kaulaan, oi. Sitten pikkuhiljaa saatana. Sitten pikkuhiljaa Nicolas Cage alkaa muuttumaan vampyyriksi. Hän muuttuu valolle araksi ja entistä hullummaksi. Hänestä tulee todella maaninen henkilö. Kyllä, joo, siis mä aloin katteleen tätä elokuvaa Vampire's Kissiä ihan siinä mielessä, että mä ajattelin, että tää on niinku semmonen komedia, vähän niinku se Jim Carreyn filmi, se Once Bitten, mitä mä en muuten ikinä nähnyt. Mutta ei tää oikeastaan ole komedia-elokuva. Ei tää on niinku oikeastaan. Siis tässä on hulluja hetkiä kyllä. Siis tässä on Nicolas Cageiltä semmosia niinku highlightseja kyllä, että niinku sen kyllä huomaa. Sen kyllä tajuaa, että niinku mistä Nicolas Cagein tämmönen hullu maine on tullut. Eli siis nää niinku siis Nicolas Cagein tämmöiset niinku psykopaattiset maneerit on tässä se varmaan terävöittää näitä kykyjään sitten. Mä en oo ihan kaikkia elokuvia Nicolas Cageiltä nähnyt niinku mitä on tätä ennen tullut. Itse asiassa varmaan Racing Arizona on yksi, mikä tulee mieleen, mikä tuli tätä edellisenä vuotena, ennen kuin tämä tehtiin, tämä Vampire's Kiss. Mutta siinä mun mielestä Nicolas Cage ei ole mitenkään erityisen psykopaattinen, mutta tässä se on niin kuin vetää oikein balls to the balls hullun rooli, että se puhuu niin kuin itselleen sitten ja puhuu niin kuin, näkee näitä harhakuvia. Periaatteessa tämä on niin kuin ehkä periaatteessa niin kuin enemmänkin se on thrilleri tämmöisestä niin kuin jakomielitautisesta. Ja sen jätetään todellakin ei niin kauhean edes hienovaraisesti vihjata, että niin kuin tämä kaikki on niin kuin Mr. Nick Cagein päässä sitten tämä kaikki sekoilu. Tai siis se kaikki asiat, vampyyrihommat, kaikki mitä se kuvittelee. Se joutuu ostamaan hammasproteesit itselleen, koska hän luulee olevansa vampyyri ja hän luulee tarvitsevansa ihmisverta. Ja näin. Että niin kuin, siis kyseessä on. Mä en oikein osaa pistää tätä mihinkään kategoriaan. Siis nää Nicolas Cagein stuntit on niin hulluja, että niissä on paljon naurettavaa tällään. Mutta niinku toisaalta taas, kun sitten kattelee sellainen toisesta kuvakulmasta, että niinku tää on niinku sairas tämmönen, mieleltään sairas henkilö, niin sit siihen tulee vähän huomattavasti tämmönen synkempi sävel sitten tähän elokuvaan kyllä. Siis mä en ollut ikinä aikaisemmin nähnyt tätä Vampire's Kissiä, mutta olin toki tiennyt tästä, mutta niinkun, vittu on tää satana huppuna, paska huppu saatan, Viikate Vilho huppunen perisestä, niin, mutta joo, sitä vaan ajattelin, siis tää oli yllätti sillä tosiaan, että niinku ei komediallinen, vaan niinku enemmänkin tämmönen tosi synkkä elokuva kyllä, eikä se nyt välttämättä huono asia ollut, mutta toisaalta niin kuin mun mielestä tämä ehkä idea, tämä premissi tässä elokuvassa, tämä pääpremissi, että tämä mies luulee olevansa vampyyri ja se niin kuin tekee itsellensä kaikkea ja puhuu peilikuvien kanssa ja tällään, tai mielestä tulee tämmöistä niin kuin harhakuvitelmaa, niin siis välttämättä ehkä kannan niin kuin kokonaista elokuvaa. Siinä olisi ehkä voinut olla joku toinenkin idea sitten. Tossahan tässähän näyttelee tämä Maria Conchita Alonso, joka muistetaan sitten muun muassa elokuvasta Extreme Prejudice tai Predator 2 muun muassa. Hän näyttelee sitten tätä Nicolas Cagein alaista sitten, mikä on siellä toimistolla töissä. Ja se niin kuin Nicolas Cage alkaa ahdistelemaan sitä sitten. Se ahdistelee sitä sen kanssa
ansion takia, että, tai sen sopimuksen takia, että mikä pitäisi löytää. Että vittu, että sä löydä satana, vittu mä saan, vittu, saan potkut ja niin sääkin tällä. Mutta niin kuin, tästä tulee ehkä enemmän vielä niin kuin, tämmöistä niin kuin, paha enteisempää ahdistelua, kunnes se sitten, en spoilaa sitten, mutta päätyy sitten erääseen ikävään tapahtumaan kyllä sitten, joka johtaa sitten varsin traagisiin lopputuloksiin sitten tässä elokuvassa. Mutta joo, siis ei juonesta enää sen enempää, mutta niinku siis elokuvana ihan ok, ja siis niinku todella paljon tää on Nicolas Cagein harteilla koko leffa, koska jos tässä olisi joku toinen henkilö, joka ei vetäisi yhtä hulluja maneereja, niin en mä usko, että tässä olisi mitään katsottavaa. Mä vähän niinku ihmetyttää, että periaatteessa vähän enemmän ehkä olisi tarvinnut niinku lihaa luitten ympärille. Imho, mutta toisaalta taas joku muu saattaa tykätä tästä tosi paljon ja pitää tätä niinku hyvinkin uniikkina. Mutta mun mielestä tää oli aika keskinkertainen. Ja kuvaus ei ole mitenkään erityistä. Tässä ei ole juuri mitään erikoistehosteita tai mitään merkittäviä kauhean mieleen jääviä sivuhahmoja kuitenkaan. Että niinku, ihan ok, mutta niinku, ei jatkoon ehkä siis sillä. Antaisin 3 tähteä, heikot 3 tähteä kyllä, että niin kuin niin. Mutta siis suosittelen, jos olet Nicolas Cage-entusiasti, niin tää varmaan sun kannattaa katsoa kyllä. Mutta niin kuin, ja varmaan muittenkin, jotka tykkää ylipäänsä maanisista roolisuorituksista sitten jo. Mutta se, tämän illan osalta, toivottavasti nautit ja palaat sitten huomenna Halloween kalenterin pariin.